Moi! Mä oon Minna-Maija. Mä oon aitouden ja vapauden valmentaja. Ja mä autan ihmisiä vapautumaan ylimääräisestä kuormittumisesta, ylimääräisestä toisten miellyttämisestä ja ihan loputtomasta itsensä pienentämisestä. Ja tällä videolla mä kerron, että miten mä jäin koukkuun yhteen teknologiaan. Ja mä oon kyllä semmonen luomuihminen, että mä en oo lähtökohtaisesti semmonen kauhean teknologia-fani. Ja mä oon aina ajatellut, että kun mä oon hyvinvointivalmentaja, niin herra jestas sentään, että kun mä syön terveellisesti ja mä liikun ja mä käytän lisäravinteita ja teen kaikkea mahdollista, niin enhän mä nyt tarvi mitään ihmeellisiä terveysteknologioita. Että mullahan on kaikki asiat ihan hyvin. Mutta sitten itse asiassa mä aloin miettimään, että mullahan on aina kylmät sormet, kylmät varpaat. Mulle sanoi kaveri, että hei, että kokeiles tuota PMR-teknologiaa, että se parantaa verenkiertoa ja erityisesti mikroverenkiertoa. No, mulla on vissiin hyvä veri, kun itikatkin tykkää siitä. Mutta joka tapauksessa niin silloin mä vähän heräilin, että joo, totta, siinä voi olla jotain perää. No, sit mä aloin vielä miettimään, että miten se nyt onkin, että aina talvella mun täytyy ja kesälläkin oikeastaan laittaa villasukkia jalkaan. Monet villasukat, yhdet ei edes riitä, vaan pitää olla monet villasukat. Sitten vielä kalsarit, villapaidat ja mä oon aina tosi vilunen. Onhan mulla oikeastaan vähän, meinaa katkeilla verisuonia jaloista. Joskus on ollut muuten peräpukamia, salaisuus, ei kerrota kellekään. Ja nehän on vähän niin kuin suonikohjuja myöskin. Katkeilee verisuonia ja tämmöistä kaikkea pientä. Ja onhan meillä sitten niitä sukurasitteita. Alzheimeria, MS-tautia aika lähellä, syöpää, sydänverisuonisairauksia, nivelvaivoja ja miten ollakaan, kun mä kuntosalilla on huomannut, että mun polvi vähän oireilee, että siinä taitaa vähän olla kulumaa. No sitten mä aloin miettimään, että no pitääköhän siihen perehtyä vähän paremmin siihen PMRiin itse asiassa. Ja mä pääsin kokeilemaan tuota uutta Evo-mallia. Ja tässähän se nyt onkin täällä. Toimii akulla aika kätevästi, kulkee mukana tämmöisessä laukussa. Ja nyt mun täytyy sanoa, että mä en lähde enää mihinkään ilman tätä mun Evoa. Että hän menee onneksi semmoiseen pieneen tilaan. Ja mitäs mä oon sitten kokenut, kun mä oon tätä alkanut käyttelemään. Laitetaan täältä 8 minuutin ihan perusohjelma päälle ja sitten vielä hartioille laitan tämmöisen paikallishoidon. Niin. Sitten kun mä oon saanut mun verenkiertoa tehostettua, niin ravinteethan imeytyy paremmin ja itse asiassa siinä niin sanotussa vikalistassa, mitä mä tuossa jo vähän luettelin, niin oli myöskin se, että ihan kaikki lisäravinteet ei siltikään imeytynyt, vaikka mä ajattelin, että mä elän terveellisesti ja syön monipuolisesti ja käytän niitä lisäravinteitakin, niin siltikään ne ei ollut imeytynyt kaikki. No, kun mä aloin tätä käyttelemään, niin pikkuhiljaa sit se polvi ei enää vaivannutkaan. Tai sanotaanko, että se lähti asteittain niin kun, vaimenemaan se pieni semmoinen jomotus siinä polvessa. Ja nykyään sitä ei huomaa enää ollenkaan. No sitten nämä hartiat ja olkapäät on paljon paremmassa kunnossa. Ne on paljon vetreemmät. Ja yllätys, sitten kun se verenkierto toimii paremmin täällä yläkropassa, niin ei ole enää päänsärkyjä ollenskaan. Ja sitten mä huomaan, että tämä hartiaseutu on paljon semmoinen notkeampi ja vetreempi, samaten kuin ihan koko kroppa myöskin. Ja mä nukun paremmin, energiaa on paremmin. Ja jos tulee joku vamma, niin kuin kerran tuli semmoinen ihan jäätävän mustelma kovettuma, niin se ei lähtenyt menemään semmoiseksi kirjavaksi sateenkaaren väreihin, vaan se rupesi vaan vaalenemaan, vaikka se oli ihan järkyttävä ja kovettunut ja tosi musta. No, nämä oli tämmöisiä aika ennakoitavissa olevia, jokos mä sanoin ne paremmat unet, varmaankin sanoin, mutta PMR-käyttäjillä keskimäärin on paremmat unet. Siitä on ihan paljon tutkimustietoa.
No sitten oli vähän sellaisia ei niin itsestäänselviä vaikutuksia. Mä huomasin, kun mä laulan kuorossa, että limakalvot, eli siis kurkun ja suun limakalvot pysyy tosi hyvässä kunnossa, eli suu ei kuivu, mikä on tosi ihanaa. Ja sitten myös tuolla alakerrassa limakalvot on paremmassa kunnossa. Et semmonen kanssa pieni salaisuus tässä. Ja voin sanoa noin niin kuin miehillekin, että silloin kun se verenkierto toimii, niin ei tarvi Viagraa. Et voi ottaa P-meriä, ei tarvi ottaa sitä Viagraa mahdollisesti, pilleriä. Ja sitten muita yllättäviä juttuja. Oikeastaan. No joo, ei niinkään yllättävä, vaan siis jalkojen turvotukset. Mä en meinaa muistaa, kun näitä on niin paljon. Mun on pitänyt ihan pitää päiväkirjaa ja kirjoittaa ylös näitä asioita, mutta sitten jalkojen turvotukset, nehän lähtee tosi helposti. Ja nythän mä oon lähdössä taas perinteisesti lavatanssifestareille ja siellä sitten friendien kanssa niin pidetään jalat solakassa kunnossa, kun me otetaan joka päivä P-meriä. Ja iho pysyy hyvässä kunnossa, hiukset ja kynnet kasvaa tosi nopeasti. Ja mitähän vielä? Tosiaan se energiantuotanto, se on tosi hyvänä kanssa pysynyt. Mutta tässä tärkeimpiä, ja siinähän oli jo aika paljonkin. Ja tosiaan tämmönen teknologia, se nyt vaan on jättänyt koukkuun ja on siitä ihan iloinen, positiivisella tavalla on jäänyt koukkuun. Otan aamuun illoin 8 minuuttia ja sitten vielä öisin käytän uniohjelmaa. Ja tosiaan tämä parantaa verenkiertoa ja tämä on siis lääkinnällinen laite, eli kaikki mitä tästä kerrotaan niin on teknisesti ja kliinisesti todennettu ja todistettu ja tarkoin tutkittu. Ja seuraavassa videossa mä voisin vähän tarkemmin kertoa, että miten tämä nyt sitten oikeastaan, että mikä tässä on siis se vaikutusmekanismi, eli miten ne vaikutukset tulee ja mikä se on se mikroverenkierto ja näin, että miten sillä voi olla näin paljon erilaisia vaikutuksia. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moikka!